Radionostalgian haastattelussa meillä on näyttelijä Pihla Penttinen ja illallinen ystävien kesken on pyörimässä tuolla Helsingin kaupunginteatterissa. Niin miten sun syksy on mennyt tähän asti? No kuule, kiitos kysymästä. Mukava olla täällä linjoilla. Oikein mainiosti. Tuntui siis niin ihanalta, kun harjoitukset alkoi. Oli tosi ihanaa olla töissä, mutta koko ajan semmoinen pieni niin kuin kysymysmerkki siitä, että päästäänkö koskaan ensi-iltaan asti. Tämä kertoo ystävyydestä ja parisuhteista ja valinnoista ja on siinä erokin käsillä, niin tuliko sulle tähän omakohtaisia kokemuksia jostain? No siis joo, kyllä mä luulen, että ei ole sellaista ihmistä, jota toi ei niin kuin jollain tapaa kosketa, että mä oon sekä itse eronnut elämäni aikana, että mun vanhemmat on eronnut, että sit mä oon myös ollut ikään kuin tämän niin kuin toisen pariskunnan, jotka ei eroa, jotka on tämän eroavan pariskunnan ystäväpariskunta, niin myös heidän nahoissa, että miltä se tuntuu, kun on muodostettu joku tiivis yhteisö, vaikka tässä tapauksessa niin kuin 4 ihmisen, 2 pariskunnan kesken. Ja sitten kun se niin kuin kuvio hajoaa, niin se voi olla niin kuin tosi kivuliasta. Joo, tässä oli paljon erilaisia tunnetiloja, ihan itkusta nauruun. Ja sitten sua, kun mä katsoin siinä lavalla, niin tuli mieleen, kun sait sen itku- ja raivokohtauksen ja sitten raahasit itseäsi käsillä sinne sohvan nurkkaan ja sulla oli selkä siinä 90 asteen notkolla, niin tuli mieleen, että toi näytteleminen on aika fyysistä hommaa. Niin. Miltä se tuntuu, kun sun pitää tuollaisia ääritunteita laidasta laitaan, niin näytellä joka päivä uudestaan päivä toisensa jälkeen? Että onko se kuluttavaa? Itse asiassa ei. Silloin, jos saa siitä henkilöstä tai siitä tarinasta kiinni ja ymmärtää, mitä tekee, niin sehän on kauhean kevyttä ja mukavaa ja helppoa niin kuin tehdä se. Et enemmän se, niin kuin se, että näytteleminen on välillä raskasta tai perseestä, niin liittyy siihen, että ei niin kuin tiedä, mitä tekee näyttämällä, että ei ymmärrä sitä henkilöä. Mutta tätä näytelmää en ole kokenut semmoista, että se olisi niin kuin jäänyt mua kaivelemaan. Päinvastoin se on semmoinen niin kuin puhdistava kokemus heittäytyä siihen mukaan ja antaa niiden tunteiden virrata. Ja se on mulla ihan äärimmäisen hyvät vastannäyttelijät, niin kaikki tuntuu kauhean niin kuin kevyeltä ja helpolta. Se on hauska ajatus, että kun me ajatellaan, että se voi olla rasittavaa kokea niitä tunteita, niin toisaalta suomalainen kulttuuri on välillä semmoinen, että se typistää tunteita, niin voihan se olla nimenomaan näin, että sitten siinä ikään kuin tyhjentää sen stressaavan jännitteen itsestään, kun oikein antaa tulla ulos, että se olisi mielenkiintoista, että jos se voisi mennä paukuttelee menemään. Haluatko lähettää terveisiä Radionostalgian kuuntelijoille? Hei Radionostalgian kuuntelijat, oikein mukavaa päivää, iltapäivää tai iltaa, riippuen siitä, että mihin aikaan tämä haastattelu nyt tulee ulos. Käyttäkää kulttuuripalveluita, ne on järjestetty tosi hyvin. Siellä noudatetaan kaikkia mahdollisia turvallisuuskäytäntöjä ja ohjeistuksia ja tulkaa turvallisin mieli. Teatteri tekee tosi hyvää ja kulttuuri ylipäätään.